Pallopuoli Oy, paikallista pallopeli. Ja pojan rupesi heti pelaamaan aikaa. Ei sentään kovin kauaa sitä suorittanut tätä ajan peluta. Vehmanen voimakkaasti korille ja hieno ajo. Pääsi siitä Aatu Kivimäen ohitse ja meni loppuun saakka. Holyfield ja Wood taisteluparina siellä. Mikko Koivisto harhauttaa siinä Vehmasen ja kääntää tuon heittonsa vielä todella näppäräksi syötöksi, jossa kiittää sitten Ladderin Griffin kahden pisteen muodossa. Ja Mikko Koivisto toinen kolmosen kokeilu löytää sitten tiensä tuonne sukan pohjalle. Perttu Blomgren ja Thomas Vehmanen sitten puolustaa häntä. Perttu lähtee ajamaan ja hienot veivit vetää Perttu Blomgren. Tilanne 4-7. Vehmanen on nyt sitten pallon käsittely vastuussa suurimmaksi osaksi täällä Karubasketin puolella. Ja sitten Vehmanen syöttää, Hakamaa, 3 pistettä. Nuorten miesten akseli toimii hyvin. Vehmanen syntynyt vuonna 2000 ja Hakamaa vuonna 2001. Antti Niskanen ja siinä vaihtuu puolustajat Niskasen edestä. Hakamaa, 3. Ja jälleen sukkaan. Ja siinä samalla tuli sitten Joona Hakamaan korisliiga ennätys. Siellä Perttu Blomgren harhauttaa Vehmasen. Pistää sitä nätin 2. ilmaan ja 2. sisään. Viimeistä 3 minuuttia mennään. Pojan ottaa oman 3. Pistää sen sisään. Stevens, häneltä kuitenkin kiistää pallon. Holyfield. Ja sieltä Joona Hakamaa jatkaa pirteitä otteluitaan. Ottelun paras pistemies tähän mennessä 8 pisteellä. Stevens vastaan Niskanen. Askel rikkomus, eli pallo ei ilmeisesti irronnut sieltä Stevensin kädestä ja Antti Niskanen ja TJ Holyfield. Nyt tiedä kumpiko tuosta sen torjunnan sitten saa. Molemmat siellä kyllä torjuntatöissä olivat. Bojan Šarčević kentälle TJ Holyfield. Ja viimeistä hyökkäystä mennään. Siellä on ihan sekunnin 10 eroja. Wood syöttää ja Griffin donkkaa. Se oli nätti kuvio. 10 sekuntia. Ja Mikko Koivisto ottaa 3. ja pistää sen sisään. Mikko Koivisto. Hyppyttää siinä ensin Vehmasen ja tarkka Mikko Koivisto jälleen asialla. Vehmanen, 3. sisään. Pankki 3. Thomas Vehmanen. Antti Niskanen. Mikko Koivisto siellä vähän törmäilee Niskasen kanssa. Niskanen ei tästä piittaa mitään, käy nostamassa pallon kuppiin. Blomgren, nätti suoritus. Pisti siinä vähän Kalle Peltosta luistimille ja sitten suora ponnistus ylöspäin ja pallo kuppi. Kivimäki, 3. Peltonen sinne hyppelee. Ja Joona Hakamaa käy riistämässä siellä sitten Juho Nenoselta pallon. Siinä on miehillä vähän massassa ero, kun Peltosen 3. toisessa päässä ilmassa ja sisällä. Ja sitten loppuloksi sieltä tulee 3 pisteen heitto Stevensilta. Ja Thomas Vehmanen hoiti siitä sitten puolustuslevypallon Šarčeviçille. Ja lähtee rohkeasti ajamaan Juho Nenosta vastaan, pistää pallon kuppiin. Peliä jatketaan Kuoriolta Kauhajoen päätyrajalta.
Se oli kyllä aika nätti kuvio, eli Stevens leikkasi siitä screenistä. Ja nyt Karhubasketin nuoret miehet siellä sitten vähän sössivät. Heittokello on 14 sekuntia, pallo Vilppaalle. Finn saa siitä sitten levypallon, nostaa hyökkäyksen Koivisto. Ja Koivisto sitten saman tien, miltä sijoilta, minkä pallon saa, 3 pistettä sisään. Näin ero piste. Ja Mikko Koivisto jatkaa. 3 pistettä tuli tästä heittosuorituksesta. Tuo Veemasen syöttö katkaistaan. Ja Koiviston 3. Ja sisään. No niin. Bojan 3. Sisään. Ero 4 pistettä. Ja siellä sitten Mikko Koivisto hivenen avittaa siinä Antti Niskasta tuossa leijapin viime askeleella. Tuloksena kuitenkin vain 2 pistettä. Ja Koivisto. Tällä kertaa ohi. Griffin. Ja Kivimäen 3. Ja sitten erinomaisen hieno suoritus siellä. Stevens käy ottamassa siitä hyökkäyslevypallon ja donkkaa sen saman tien sisään. Loppujen lopuksi kuitenkin syöttää ja Antti Niskanen hoitaa tuon levypallon. Näytti siltä, että Parks päätti pitää palloa koko hyökkäyksen ajan. Loppujen lopuksi kuin ihmeen kaupalla Vehmanen saa siitä sitten syötön. Tuota syöttöä ei olisi tullut, jos ei Antti Niskanen olisi lukenut tilannetta niin hyvin. Viiden pisteen vieras johdossa Antti Niskanen tuo pallo. Ja Antti Niskanen, kaunis leijappi keskustan kautta vasurilla viimeistely. Wood syöttää Griffinille, Griffinin 3. sisään. Parks. Griffin ja Parks pallottelevat keskenään. Parksin 3. sisään ja Bojan Sarsevic ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Toinen joukkueen virhe, eli Parks pääsee yrittämään 4 pisteen suoritusta. Karhubasket 10, Bojan Sarsevic ensimmäinen virhe, toinen joukkueen virhe. Kymmenen sekuntia oli siellä heittokellossa ja Hakamaa syöttää ja Niskanen päättää. Jumppa sitten ensimmäisenä pelaajana Karhubasketista 2 numeroisella, 10 pistettä miehellä kasassa. Wood. Pallon siinä taas erittäin hyvin rakennettu kuvio aikalisälle Sami Toiviaiselta. Holyfield aika hyvin piti kyllä Jeremiah Woodin pyörähtelyt kurissa. Ja sieltä sitten tekee and one suorituksen Thomas Vehmanen. Riku Laine, ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Ensimmäinen joukkueen virhe. S-Market Kauhajoen vapaaheitto viivalle. Ja Vehmanen tosiaan tässä myös ennätyspisteitään. Koripalloottelua jatketaan sitten, kun on vähemmän kuin 2. Eli varmaan säännöt sanovat näin. Tarkoittaa sitä varmaan, että kun on 1 pelaaja, niin sitten ottelu loppuu. Ja mikäli hieno syöttö oli siinä kyllä Vehmaselta Peltoselle. Peltonen 2 numeroisille. 12 pistettä on nyt tuo vierasjohto. Ja Wood. Jälleen hieno suoritus. Näitä ollaan Jeremiah Woodin taholta kyllä nähty kautta hänen peliuransa. Vehmanen ohi.
Griffin. Ja loppujen lopuksi pallo päätyy Veemosen katkaisuyrityksestä huolimatta sinne Woodin käsiin. Ja Wood nostaa varmat 2 pistettä. Ja ero on sitten jo 17. Ja Koivistolle pelataan siinä paikka, mutta Koivisto näkee hienosti Woodin tuolla korin alla vapaana. Ja Wood pääsee kasvattamaan sitten. Ja Karhu Basketille jää tuo, mutta nyt sitten varmaan tarkistetaan vain, paljonko heittokellossa on vielä aikaa. Heittohan ei missään vaiheessa ottanut rautoihin, eli uutta heittokelloa siitä ei tule. Ja sieltä Vehmanen 3 pistettä, miehen pistesaldo 20. Ja koska mennään viimeistä 2 minuuttia, niin vastustajan korin jälkeen saa sitten vaihtoa. Ja sieltä tulee Riku Laine, Iljas Erkinharju Vilppaalta kentälle. Ja Vehmanen, 1,6 sekuntia ja tämä ottelu on tässä kohtaa taputeltu. 76-86, eli 10 pistettä sinne jäi nyt sitten loppujen lopuksi eroa vierasjoukkueen Vilppaan hyväksi. Ja täytyy sanoa, että ihan kelpo suorituksen kotijoukkue Karhu Basket 6 pelaajallaan tässä kyllä esitti.